Moro. Pitkästä aikaa taas. Tultiin nyt salille. Ei olla hetkeen käyty nyt. Hetki ja jönki. Yes. Nyt on tämmönen kone löydetty. On tarpeeksi. Me katsotaan liikkuuko se. Netisti liikkuu. Voitte sinne kommenttikenttään laittaa sitten, että onko tullut kehitystä. Paitsi että tai tehtiin muuten selkeää viimeksi. No mutta voitte laittaa siihen, että onko tarpeeksi painoa. Nyt on Jörki vuoro. Jörkilläkin on hyvä paino. On se kevyt. Kyllä Jörkki niin sanotusti jaksaa. Come on Jörkki. Kiitetään rein. Selvästi on tullut kyllä kehitystä. Näyttää kevyeltä. Sano jotain. Ei lähde nyt. Unohtui kuvata nyt sit 2 rintaliikettä, mutta nyt tehdään olkapäitä. Jörkki meni tekemään tonne, niin mä tulin chillaa sohvalla. Sä voit tänne. Tuolla se tekee. Siellä se vetää ja meikä niin sanotusti chillaa. He's sleeping. I was sleepy. Sanot I was sleepy. Sanot I was sleepy. Anna, päässä nyt. I was sleepy englanniksi. I was late. Get out! Mene ulos! Ja sitten vähän tällaista meditointia. Tämmönen. Joku lähtee, ei. Erkki lähtee lentoon. Jörkki lähtee lentoon. Miten meni? Ihan hyvin. 10 toistoa mä laskin.
Joo. Se on ihan hyvä kyllä. Niin. Kiitos, jos katsoit videon loppuun asti. Ei ole vielä tullut kommenttia, että mikä sali testataan seuraavaksi, mutta... Pistäkää vaan tulemaan. Juu. Erkki ja Jörkki kiittää ja kuittaa. Se on moro! Moro! Mistäs tää menee pois tästä?